Hirveen. Ja nyt se sitten tapahtuu. Hampaaton läski maistaa ensimmäistä kertaa elämässään ikinä Subway patonkia. Ja tässä olisi patonkina niin tämä liekkisupi. Odotanpa sieltä. Oho. Aptonkia esiin. Noin. Ei tuolta se näyttää. Täällä on siis juustoa ja vähän rehua, jallupenaa, tomaattia, suolikurkkua ja sitten sitä känää, mikä tuota siihen liekkisupiin kuuluu. No, tuoksu on ihan miellyttävä. Tätä tuota aptonkia minä sanon, että älkää paahtako, se menee kovaksi. Joten ihan sellaisenaan. Joten nyt maistamaan. Ihan noko, niin makuista. Ja jallupena, kun tuolla on, niin se antaa vähän potkuakin. Ei tämä nyt mitään tajunnan räjäyttävää ole, mutta ihan tämmönen mukava pieni väliliha, välipala. En silleen tiedä, onko tämä ihan täysin hintansa väärti, kun 6 euroa taisi maksaa. Tähän tunkee pihalle tavaraa, niin kuin peräreijästä. Kastikkeeksi tähän taisin valita tulisen. Totta kai. Liekki supiin tulinen kuuluu, kun siellä jallupenaakin on. Mutta ei tämä mikään yveritulinen ole, vaikka tuossa aika paljon jallupenaa onkin. Ja kyllä tätä pystyy ihan vauvasuukin syömään. Mutta ihan sillä on mukavan täyttävää tämä on. Mutta sen noita täytteitäkin on ihan reilummalla kärillä pistetty. Joo, tuli käytyä tuolla supissa nyt, kun sattuu olemaan kyyti.
näillä, kun supissa ei ole täällä kotiin kuljetusta, niin ei ole aikaisemmin pystynyt niin videolle maistaakaan. Kyllä tämmöisen ihan mieluusti toisenkin kerran söisi. Ei ollenkaan liekki supi paha. Tämä 15 sentin versio, en minä olisi jaksanut syödä semmoista 30 senttistä. Tästäkin jo tuli maha täyteen. Tuossa tulissa kastikessa muuten on ihan selvästi tapastusmausetta. No, minähän tykkään tapastusmausteesta. Kaikki pitää noukkia sitten meidän haaskuuseen. Noin. Ihan hyvä oli. Kyllä mä tälle arvosanaksi 3,5/5 pystyn hyvinkin antaa. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän maitoa. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on morjes.